Siitä kertoo myös tämä kolmoskentällinen, josta tästäkin löytyy maajoukkue, että se on puolustaja. Hän on Jani Rauhala. Rautakoura heittää pallon maalin eteen ja Markus Maronen viimeistelee liigauransa avausmaalina maalin edestä ajassa 6.25. Joo, kyllä saatiin odotella näitä pelikatkoja aika kauan, että ollut. Kiva kuulla Lauri sustakin. Itsekin ihan jäissä ollut, mutta Rantaniemi. Välitalo. Jättö Aapo Rantaniemelle pallomaalin eteen ja sen laittaa sisään Anssi Välitalo. Ansaittu tasoitusmaali. Todellakin ansaittu. Hyvä Olsse jakso huipentuu tähän joukkueen kokeneemman kartin onnistumiseen, kun keski-ikään nostava 27-vuotias Anssi Välitalo viimeistelee tämän kauden ensimmäisen Oulun luistinseuran maali. Painissa Hulapan kanssa Huppunen pääsee uiskentelemaan maalin eteen ja syöttää Markus Maroselle hänen iltansa sekä uransa toisen F-liiga maalin ja ajassa 15.18. Esten Indians toistamiseen tänään jo. Jäs, Kakko. Hän ei tule kämmenelle täydellisesti, mutta sitten Kakko kiertää Jasper Auvisen. Ja nyt on Tuomas Kakon vuoro iskeä liigauran ensimmäinen maali. Siis umpisurkee YV. Nostan kyllä hattua Auviselle tossa, että antoi tosi sievästi pallon heti. Olssille sai vielä tuo 7 sekunnin ja yhden YV-hyökkäyksen käyntiin. Kakko. Säätölimi kaipa Tuomas Harjula nää vastaansa ja Harjula riistää. Keskellä Pasanen, mutta hyvä Vänttilän riisto. Sitten on Iiro Savela läpiajossa ja Iiro Savela avaa kauden maali hanansa. Olssi ensimmäistä kertaa johtoon tänään ja tällä kaudella ja Iiro Savela räjäyttää katon ja Kastellin monitoimitalosta. Hyvin käytetty kääntötilanne. 4 keskelle, siinä katkaisee Vänttilä. Hän on useamman hieno katko tänään tehnyt. Vänttilä ampuu pelin 4-2. Kimi Vänttilä on saapunut tälle kaudelle pelaamaan. Joo, siinä viimeinen 5 minuuttia ollut pelin kuvaus, että Indias pitää palloa ja Olssi kyykkii, tai siis ottaa vastaan, mutta ilmeisesti Olssi on tällä kaudella erittäin kovaa kuntoinen joukko, että 34.4% oli Eimo ylivoima viime kaudella ja se oli sarjana 8. paras onnistumisprosentti. Siinä olisi varaa vielä parantaa, mikäli aikoo mitaleille. Huppunen pelaa Niemelälle ja Niemelä kaventaa. Hän puolittaa Olssen johdon 5 sekuntia ennen erän loppua. Jere Niemelä nää perään on huudeltu ja mies no niin. Vastaa näihin huutoihin. Näin teki, että just otit ton Lehkosen kiinni, että vähän semmonen, katoppa miten hyvin sitoo tossa haudallamme mailla ihan täysin. Huppunen Junnila. Huppunen heittää maalin eteen ja Jere Niemelä on taas takatolpilla ja iskee pelin toisen maalinsa peräkkäin. Ja peli on tasan 4-4. Juu, niin kuin mä taisin ehkä vähän alustaa semmoinen, että Niemelä on ollut aika poikkeuksen pimeennässä, mutta vastaa sitten 2 maalilla. Kyllä tää Olssi AV-pelaaminen, niin minä kuvasta ja estraadin ottavat sitten Junnilat ja Auviset, kun Iiro Savela hakee päivänään toista osumaansa, mutta ei siinä onnistu. Harjula, Pasanen ja Lindholm rinnalla mukana. Lindholm nousee ja ampuu pelin 5-4. Mäkiviikkomies ratkaisi neljännenä välieräkamppailun Indians ja Oilersin välillä viime kaudella tasan identtisellä maalilla ja viimeistelee 3. Indians maalin perän jälkeen tähän tyyliin. Ei kuitenkaan saa täyttä voimaa laukauksen taakse, Ols kääntää Niemelää. Niemelä onne päästä ohitse Onni Forsta, mutta sitten kikkavihkon sivut loppuvat kesken. Lukkari mieli tonteilla on täällä ja ampuu liigauransa ensimmäisen maalin ja hyvältähän se maistuu. Tuore Ols-kapteeni on innoissaan kuin tornado telttailualueella, kun hän tasoittaa pelin 5-5. Joo, toivoit onnistumista tälle kentälle ja se saatiin. 10 sekuntia vielä rangaistuksessa jäljellä. Vaikka edellisen ylivoiman jälkimainingeista tulikin nämä maalit ikään kuin palamistuotteena, niin kyllä tämä ylivoima on ollut huomattavasti parempaa kuin edellinen. Kakko. Jäs keskustaan, Olli Lukkari iskee toisen maalinsa peräjälkeen. Jos ensimmäinen maalin laukaus ei ollut se parhain mahdollinen, niin nyt menee pallo ykkössektorista
varmuudella sisään kuin makaronilaatikko lukkari huusholli uuniin ja Ols takaisin johto. Tänään tulee mailaa Indias pelaajille kulmassa, peli saa jatkua. Auvinen. Kukkunen levittää, mutta sen katkaisee Välitalo. Välitalo potkii palloa eteenpäin. Niemelä mittaa Välitalon pitkällä kantilla ja peli keskelle ja Jere Niemelä iskee hattu tempun Indians debyytissä. Mä otan tää omaan pikki. Mä kuuluttelin, että missä se mies on, niin se teki hattu tempun sen jälkeen. Mutta hei, ei lennä niitä hattuja, ei lennä kentälle. Eli mua kuseetettiin sitten, tai sitten täällä joku unohtaa, mutta ei mitään, hieno maali. Tässä oli sitä, mitä... Kunnilla keskellä on Huppunen, epäonnistuu laakauksessaan, kun lähtee siitä kääntörannaria virittämään. Auvinen saa pelattua syvyyteen, Lehko suo keskustaan ja pallo pomppii omaan Oulun luistin seuran maaliin. No, siinä on maali, mikä niin, lässähtää kyllä tunnelma. Niin kuin sanoit, että maali roikkuu ilmassa, niin silloin kun se roikkuu ilmassa, niin silloin saattaa tulla tuolla lailla. Mutta nyt on nuori puolustaja epäonnen soturin. 15 sekuntia. Iässä maalin eteen ei osu lukkari tähän palloon. Okkonen. Levitys. Hieno sellainen. Savelalle Savela ampuu, mutta Pasanen peittää. 5 sekuntia. Iäs. Kakko. Nyt pitäisi laukauksen lähteä ja se lähtee yli maalin. Sekunti jää kelloon vielä digitaaleja jäljelle ja West End Indians ottaa kuin ottaakin täydet 3 pistettä ankaran taistelun jälkeen. Kastellinen monitoimitalouta mukaan.